Morjens. Mä oon tosiaan Sanilla Harri, mutta on siunattu aika suurella peniksellä. Se on muutenkin vähän erikoinen pappi. Loistava pappi. Sitähän sanotaan, että seksi on parempaa rakastuneena. Ja se on mun mielestä ihan totta. Seksi on parempaa rakastuneena. Niin on vittu pingiskin. Kaikki on parempaa rakastuneena. Mutta jokaisessa uudessa parisuhteessa on aina se pelottava hetki, kun pitää ensimmäistä kertaa sille uudelle kumppanille ehdottaa jotain vähän erikoisempaa, jotain kinkiä. Sellainen, että Kristina tietää, että se on kuvattava perverssi, mutta se ei vielä tiedä, että on Vesa. Ja mulla on vielä, kun mun tyttöystävä on vähän semmoista vanhoillisemmasta perheestä. Sillä että esimerkiksi jos me käydään sen vanhempien luona yökylässä, niin se faija ei halua, että me nukutaan samassa sängyssä, niin mä joudun nukkumaan mun tyttöystävän kanssa. Meillä oli hirveä riita siis tyttöystävän ja sen faijan kanssa. Ja se lähti ihan käsistä, niin mä sit suutuspäässä niin sanoin sitä huoraksi ja nyt mä pelkään, että se pistää mut maksamaan siitä. Se ei ole aina helppoa olla mies parisuhteessa. Tiedätte, kun miehet ei ole ikinä tyytyväisiä. Että silloin kun me ollaan parisuhteessa, me halutaan vapautta. Silloin kun me ollaan sinkkuja, me halutaan rakkautta. Silloin kun me ollaan naimisissa, me halutaan kuolla. Koska silloin kun tämä kunnes kuolema teidät erottaa juttu, silloin kun se keksittiin, niin elinjän odotus oli jotain 30. Ei se ollut kuin semmoinen 10-15 vuoden sitoumus. Ja sen takia mä väitän, että koira on nimenomaan man's best friend. Koska se elää sen 10-15 vuotta ja sen jälkeen voi hommaa uuden koiran. Semmoisen nuoremman, joka on vielä innoissaan, kun se näkee sen. Tai jätkä voi hommaa 2 koiraa. Koska kaikki miehethän haluaa olla 2 naisen kanssa yhtä aikaa. Ja mun mielestä siinä on niin kuin kaikki voittaa tilanne. Koska silloinhan seksin jälkeen paikalla on 2 ihmistä, jotka haluaa olla lusikka-asennossa ja puhua tunteista. Mä tiedostan, että mä tässä äskeisessä jutussa vähän niin kuin rinnastin naista ja koiraa, mikä ei välttämättä ole se maailman suosituin ajatus. Mutta kun sitä asiaa, siis varsinkin kun mä oon totuttu ajattelemaan, että niinku miehet on niinku koiria ja naiset on niinku kissoja. Mutta kun sitä asiaa vähän lähtee miettimään, niin kyllähän nyt miehet on ihan niinku kissoja. Koska kissat ei kuuntele. Kissat haluaa maata sohvalla. Tai sitten katoo johonkin pariksi päiväksi ja kun ne löytää takaisin, niin jostain kohtaa vuotaa verta. Ja mukana saattaa olla kuolleita. Kun taas koirat, ne haluaa tietää mihin sä oot menossa. Tässä mukaan. Ne rakastaa kenkiä. Ne ei ymmärrä jääkiekkoa. Ja ne saattaa syödä hengenvaarallisia määriä suklaata. Ja ne nuolee palleja. Multa joskus kysyttiin, että oliko mä kissa-ihminen vai koira-ihminen, mutta mä en oikeastaan syö kiinalaista ruokaa. Mä oon koira-ihminen ilman muuta henkeä ja vereen. Mun paras ystäväni on sellainen, joka saattaa paskantaa matolle ja syödä sen ja haluaa sen jälkeen alasti sohvalle nuolemaan mun naamaa. Mutta ei sen enempää miskasta, mä rakastan myös koiria. Loppuun semmoinen ajatus, että ootteko koskaan huomannut, kuinka ihmiset kun ne puhuu niiden lemmikeistä, niin jos se tarina kertoo koirasta, se koira on aina tehnyt jotain pahaa. Jos tarina kertoo kissasta, se kissa on tehnyt jotain söpöä. Jos tarina kertoo hamsterista, se hamsteri on kuollut. Siinä on kaikki muuta tänään.